Tykkipelitietokone noin 1000 euron budjetilla. Prosessorina toimii AMD Ryzen 5600X AM4. Emolevynä toimii Gigabytein B550 Gaming X V2 ATX emolevy. Muistina toimii Corsair 16GB 2X 8GB Venance LPX. KFA2 GeForce RTX 4060 Ti 2x1 click näytönohjain. Silverstone 650 ST5B modulaarinen ATX virtalähde. SSD-levynä toimii Western Digital 1TB Blue. Ja koppa Aero Cool Ore Saturn Tempered Glass Edition. Jonsbo CR1200 prosessorijäähdytin. Kommentoi seuraava budjetti.